Viides paradoksi. Vain yksin voi olla yhdessä. Elämme aikaa, jolloin parisuhteiden purkautumisesta on tullut enemmän sääntö kuin poikkeus. Ihmisten näyttää olevan yhä vaikeampaa solmia kestäviä avioliittoja. Ehkä sen tähden niitä ei enää uskalleta solmiakaan. Solmitaan avioliittoja, koska ne on helpompi purkaa. Mikä tekee samassa parisuhteessa pysymisestä niin vaikeaa? Kunnioittaminen. Lukemattomat avioliitot karjoutuvat siihen, etteivät osapuolet kykene kunnioittamaan toisten persoonaa. Persoonan kunnioittaminen on toisen ihmisen erillisyyden näkemistä ja tilan antamista sille. Rakkaus pyrkii siihen, että toinen ihminen saisi syntyä omaksi persoonakseen, siksi mikä hän syvimmiltään on. Rakkaus voi elää vain siellä, minne on syntynyt kyky kunnioittaa toisen persoonaa ja sen erillisyyttä. Se merkitsee puolison näkemistä sellaisena kuin tämä on. Lapsena tyydyttämättä jääneet tarpeet eivät häviä, haihdu tai unohdu, vaan ne elävät ihmisessä ja etsivät tyydytystä. Menneisyys alkaa sabotoida nykyhetkeä siten, että nykyhetkeen kohdistetaan vääriä odotuksia. Ihminen ei kuitenkaan tunnista näitä odotuksia lapsen perustarpeeksi. Hän kokee ne yhtä pakottavina ja todellisena tässä ja nyt, kuin hän aikoinaan koki ne lapsena. Siksi hän alkaa kohdistaa niitä siihen ihmiseen, joka on häntä lähimpänä, eli useimmiten puolisonsa. Hän vaatii puolisolta omien tarpeiden tyydyttämistä tavalla, johon ei sisälly toisen aikuisuuden ja erillisyyden kunnioittamista. Elämä delegoidaan puolisolle elettäväksi, ja vastuu omasta pahasta olosta siirretään hänen kannettavakseen. Häntä käytetään omiin tarkoituksiin sen sijaan, että hänen liityttäisiin tasavertaisena kumppanina. Menneisyyden peili. Aikuisuus on sitä, että lapsuus loppuu. On ryhdyttävä oman itsensä äidiksi ja isäksi sen sijaan, että odottaisi muiden siihen ryhtyvän. On kasvettava ihmiseksi, joka ottaa vastuun omasta itsestään, myös ja erityisesti omasta menneisyydestään. Jos sisällä on koettujen menetysten seurauksena paljon kipuja, niitä ei tule heittää toisen kannettavaksi, vaan omat kivut pitää kantaa itse. Tämä tarkoittaa esimerkiksi oman surunsa kohtaamista ja käsittelemistä. Sen surun, joka on seurausta lapsuuden menetyksistä. Toisiin voi tukeutua ja toisilta voi hakea apua, mutta ei ripustautua eikä takertua. Menneisyys, jota ei ole käsitelty, estää ihmistä kohtaamasta toisiaan sellaisina kuin he ovat. Mies ja nainen näkevät toisissaan oman menneisyydensä vääristämän kuvan. Tämä on mahdollista siksi, ettei tätä menneisyyttä tiedosteta. Ihminen pitää itseään ja ajatteluaan ja arviointikykyään täysin normaalina ja terveenä. Kun tällaisessa parisuhteessa väistämättä kuitenkin voidaan huonosti, nähdään toinen oman huonovointisuuden aiheuttajana ja syynä. Ajatellaan, että kaikki olisi hyvin, jos vain toinen suostuisi muuttumaan. Sitten toista yritetään muuttaa ja mitä enemmän tätä tapahtuu, sitä vähemmän toinen muuttuu. Tilanne ajautuu pahemmaksi, eikä kumpikaan kykene kasvamaan, ennen kuin ymmärtää oman muuttumisen tarpeensa. Ei voi tulla terveyttä ennen kuin tulee tervettä sairauden tuntoa. Näin menneisyys on kaapannut molemmat vankilaan, jossa sekä mies että nainen voivat kumpikin huonosti ja syyttävät kurjuudestaan toisiaan. Ihmisen täytyy itse syntyä persoonaksi ja löytää oma todellinen minuutensa ennen kuin hän kykenee näkemään toisen persoonan. Se, joka ei ole tiedostanut omaa menneisyyttään, elää siinä. Menneisyytensä vangiksi jäänyt ihminen ei ole syntynyt persoonaksi. Hän ei ole se, mikä hän syvimmiltään on. Se, mikä hän todellisuudessa on, ei ole saanut tilaa syntyä. Menneisyys vääristää sen, miten hän katsoo toista, koska se vääristää sen, miten hän katsoo itseään. Jotta voisi nähdä toisen ihmisen sellaisena kuin tämä on ensin nähtävä itsensä sellaisena kuin on. Oman todellisimman olemuksensa näkeminen käy mahdolliseksi, kun esteet poistuvat näkemisen tieltä. Tämä puolestaan toteutuu, kun ihminen kohtaa oman menneisyytensä ja tiedostaa, mitä siellä on ollut. Tätä kautta hän syntyy persoonaksi, joka kykenee näkemään toisen persoonan. Vastuunottaminen. Persoonaksi syntyy, kun ottaa vastuun itsestään. Vastuunottaminen tarkoittaa, ettei heitä omia selvittämättömyyksiään toisten kannettavaksi. Ei pidä toista syynä oman huonovointisuutensa, eikä ajattele, että elämä muuttuisi hyväksi, jos vain toinen suostuisi kasvamaan. Vastuunottamisen edellytyksenä on,
että syntyy käsitys omasta kipeydestä. Niin kauan kun on sokea omalle rikkonaisuudelleen, on aina olemassa houkutus käyttää puolisoa selityksenä elämänsä kurjuuteen. Terve sairauden tunto on ensimmäinen merkki todellisesta terveydestä. Sairauden tunto syntyy, kun tekee riittävän kipeää. Kipu ja kärsimys huutavat ihmistä kasvamaan siinä, mitä muut keinot eivät enää riitä. Aito rakkaus voi elää vain täydellisessä vapaudessa. Täydellinen vapaus vallitsee sellaisessa parisuhteessa, jossa toisen rakkaudelle ei aseteta minkäänlaisia vaatimuksia. Rakkautta ei voi vaatia keneltäkään eikä ketään voi rakastaa velvollisuudesta. Mutta juuri tätä yrittää sellainen ihminen, joka ei itse halua aikuistua eikä ottaa vastuuta itsestään. Hän vaatii itselleen lapsen asemaa ja haluaa tulla kannetuksi, koska ei itse kanna itseään. Rakkauden vaatiminen nousee siis siitä, että yrittää säilyttää vastuuttomattoman asemansa suhteessa toiseen ihmiseen. Rakkauteen kykenee vain sellainen ihminen, joka kantaa itse itsensä. Hän tutkii mieluummin itseään kuin toista. Ja jos elämän on muututtava, hän muuttaa sen itse. Hän ei jää odottamaan, että puoliso muuttuu ja tarjoaa hänelle onnellisen elämän, vaan hän kasvaa ja luo itse edellytykset hyvään elämään. Jos puoliso kohtelee häntä huonosti eikä kykene kunnioittamaan häntä, hän ei jää vuosikausiksi valittelemaan tilannetta ja syyttelemään. Hän tekee asialle jotain, mutta koska hän ymmärtää, ettei toista voi muuttaa, hän ei edes yritä sitä. Samalla hän tajuaa, että hänen tehtävänään on ilmaista puolisolleen, että hän voi huonosti, jos tämä kohtelee häntä huonosti. Vaikka toista ei voi muuttaa, tämä ei merkitse, että pitää suostua huonoon kohteluun. Itseään voi ja pitääkin suojella. On karhun palvelus sekä itselle että sille, joka kohtelee huonosti, jos ei suojaa itseään vaan jää nujerrettavaksi. Lähellä eläminen. Sellaisen ihmisen lähellä on hyvä olla, joka kantaa itse itsensä. Hänen ympärillään ei ole miinakenttää, jota täytyisi varoa. Miinakenttä muodostuu sellaisen ihmisen, jolla on menneisyydestään paljon aineistoa, jota hän ei ole tiedostanut eikä käsitellyt. Kun sanoo väärän sanan tai toimii väärällä tavalla, saattaa astua psyykkiseen miinaan. Se aktivoituu ja saa ihmisen reagoimaan yllättävällä ja kohtuuttomalla tavalla. Miina räjähtää silmille ja saattaa haavoittaa pahastikin. Mutta kun ihminen kantaa itse itsensä, hänellä ei ole sellaista, mitä hän ei ole käsitellyt, ja siksi hänen reaktionsa eivät ole arvaamattomia. Hän on luotettava ja hän reagoi tarkoituksenmukaisesti ja ymmärrettävästi. Toisin sanoen hän reagoi aikuisesti. Eräs piirre tällaisessa itsensä kantavassa aikuisessa on, että hänellä on kyky elää toisen ihmisen lähellä sen sijaan, että hän eläisi hänen sisällään. Lähellä eläminen on sitä, että hän jakaa toisen kivut ja taakat, mutta ei ota niitä häneltä pois. Toista ihmistä kunnioittaa niin paljon, että pysyy hänen elämänsä keskeisenä ja pyhässä tapahtumapaikasta riittävän etäällä. Keskeinen ja pyhä tapahtumapaikka on se, jossa on ihmisen elämän kipu ja kärsimys. Se on siinä, missä hän tekee omia ratkaisujaan ja valintojaan, jotka luovat hänen elämänsä tulevaisuuttaan. Kunnioittaminen on sitä, ettei sotkeudu toisen elämän auttamishaluisuuteen. Pelastustarpeineen eikä neuvoineen. Kunnioitus nousee siitä, että oivaltaa riittävän syvällisesti, ettei lopultakaan voi tietää, mikä toiselle on oikein ja mikä taas ei. Kunnioitettavan ihminen ei tunkeudu toisen sisälle, koska tietää, että se alue on pyhä. Siinä ei ole asiaa edes Jumalalla. Jumalakin kunnioittaa ihmistä niin paljon, ettei hän tunkeudu mihinkään kutsumatta. Kasvamisen kipu. Kipu, tuska ja kärsimys johtavat kasvuun ja kehitykseen. Ihminen, joka on kohdannut omaa kipuaan, on huomannut tämän. Sen tähden hän ei halua vapauttaa toista kivusta, vaan antaa toisen kohdata ne ja mennä niiden läpi.
Mutta hän on aina valmis seisomaan toisen rinnalla, sillä hän tietää, että juuri silloin toinen ihminen on heikoimmilla ja tarvitsee tukea ja ymmärtäjää. Hän tietää sen itsestään. Miten usein me ihmiset koemmekaan, että toisen auttaminen on sitä, että me otamme hänen elämänsä elättäväksemme. Suojelemme toista milloin miltäkin asialta, esimerkiksi itseltämme. Emme voi ilmaista hänelle, mitä sisällämme liikkuu. Emme puhu toiselle totta, koska pelkäämme ja loukkaavamme häntä. Emme ymmärrä, että totuus ei loukkaa ketään, päinvastoin se vapauttaa. Se voi kylläkin tehdä kipeää, mutta ei koskaan pahaa. Jos emme ole kohdanneet omaa kipuamme, emme uskalla aiheuttaa sitä toiselle. Omat pelot estävät usein sanomasta esimerkiksi puolisolle sitä, mikä on totta. Pelkäämme hylätyksi tulemista. Pelkäämme toisen tunnereaktioita, erityisesti hänen vihansa. Kuljemme sukkasillamme tällaisen ihmisen lähellä. Olemme varovaisia ja hienovaraisia, jotta me herättäisi nukkuvaa karhua. Suojelemme häntä omalta itseltämme ja viemme näin tietämättömme suhteestamme mahdollisuuden läheisyyteen. Todellinen läheisyys voi syntyä konfliktien kautta. Konfliktien välttämisen hinta, mihin hyvänsä tappaa suhteesta rakkauden. Suojellessamme toista omilta todellisilta reaktioitamme itse asiassa manipuloimme häntä. Emme ole rehellisiä, vaan kyhämme itsestämme sellaisen paketin, jonka ajattelemme toisen voivan hyväksyä. Päätämme näin tehdessämme, mitä toisen pitäisi ajatella, emmekä salli hänen ajatella itse. Kannamme vastuuta asiasta, josta emme ole vastuussa. Emme elä omaa elämäämme, vaan toisen elämää. Tämä johtaa väärien taakkojen kantamiseen ja oman identiteetin menettämiseen. Riittää, kun seisoo toisen ihmisen rinnalla, häntä ei tarvitse auttaa, ei neuvoa. Hänen puolestaan ei tarvitse ratkaista mitään. Hänen ei tarvitse takertua. Häntä ei tarvitse suojella totuudelta. Häntä ei voi vaatia mitään. Häntä ei voi muuttaa. Häntä ei myöskään tarvitse hylätä. Hänen kanssaan voi jakaa ihmisyyttä, olla löytöretkellä ja seikkailumatkalla hänen kanssaan. Ei on pyhä sana. Ihminen, joka seisoo omilla jaloillaan, kantaa itse itsensä, uskaltaan sanoa ei. Ei on pyhä sana. Se on ulkonaiselta olemukseltaan pieni ja epädramaattinen, mutta sisältää suunnattoman latauksen. Kun ihminen sanoo ei, hän ottaa suuren hylätyksi tulemisen riskin. Hän ei välttämättä olekaan kaikkien mielestä mukava eikä miellyttävä. Hänen ajatellaan olevan jopa väärässä ja toimivan väärin. Jotta ihminen siitä huolimatta uskaltaisi sanoa ei ja tulla näin tehdessään jopa hylätyksi, hänellä täytyy olla sisällään joku, johon turvautua, kun ulkoinen tuki murenee. Jostain on pidettävä kiinni, kun maailma horjuu. Tämä joku on hänen persoonansa, hänen syvin identiteettinsä. Uskaltaessaan sanoa ei, hän demonstroi paitsi muille myös itsellään, että hän uskoo sisimmästään johonkin, mikä on tärkeämpää kuin se, että muut ihmiset hänet hyväksyisivät. Tällainen ihminen on alkanut ohjautua sisältä sen sijaan, että hän ohjautuisi ulkoa päin. Itse asiassa tällainen ihminen on alkanut syntyä sisältä, tai oikeammin sanottuna hän on alkanut syntyä syvältä. Ei-sanan sanominen merkitsee, että ihminen lakkaa vaatimasta rakkautta toisilta ja alkaa etsiä rakkautta sisältään. Rakkauden etsiminen sisältään on kysymistä syvyytensä suuntaan. Onko elämässä jotain sellaista, jonka syliin voisi heittäytyä? Onko elämän nimettömien kaosvoimien riepoteltavana olemista, vai onko kaikella jokin mieli ja tarkoitus? Onko siis toisin sanoen olemassa Jumalaa? Kysymys siitä, onko olemassa Jumalaa, on itse asiassa kysymys siitä, onko olemassa rakkautta. Loppujen lopuksihan ei ole suurtakaan väliä sillä, onko Jumala olemassa vai ei, jollei hän ole rakastava Jumala. Sen tähden ihmisen suuriin kysymyksiin ei ole se, onko Jumala olemassa vai ei. Hänen suurin kysymyksensä on, onko olemassa rakastavaa Jumalaa. Persoonaksi syntyminen merkitsee yksinäisyyteen astumista, erillisyyden sietämistä, sitä, että uskaltaa seistä yksin ja luottaa rakastettuna olemiseen tosiasiaan. Vasta sitten, kun ihminen löytää sen, että hän on rakastettu, hän löytää todellisen identiteettinsä. Silloin hän tietää, kuka hän on, ja vasta silloin hän voi syvällisesti liittyä toisiin. Ei voi liittyä, ellei ole joku, joka liittyy.